Environin kauden juhlapaketeista esitellään nyt ensimmäisenä tämä Hydra Essentials Trio, joka sisältää siis tietenkin 3 tuotetta. Ja ensimmäisenä mä esittelen tämän stamperin, mikä siellä on. Eli tämä sisältää 0,2 millisiä teräsneuloja. Ja tämän ideana on se, että tällä tehdään kanavia tähän silmänympärysihoon, joiden kautta sitten imeytyy syvemmälle tämä meidän suosituin silmänympärystuotteemme. Ja tämähän sisältää antioksidantteja ja tietysti A-vitamiinia ja hyaluronihappoa ja sitten täällä on niitä ihania peptidejä, jotka rauhoittaa sitä silmänympäryslihasta, että se ei tahattomasti niin paljon rypistelisi, eli ei tule sitten niitä ryppyjä niin helposti. Ja sitten tähän väliin tulisi sitten se sun oman tasosi A-vitamiinivoide. Ja kaiken sen päälle sä sit voit laittaa tämmöisen ihanan öljykapselin, joka sisältää aavistuksen retinolia, runsaasti kosteuttavia ainesosia, jättää ihanan samettisen pinnan siihen iholle yöksi. Toki niitä saa käyttää myös päiväksi, mutta yökäyttö on aivan fantastinen. Näitä saa meiltä Kuulaasta nyt jo heti ostettua ja verkkokauppaan niitä tulee pikkuhiljaa sitä mukaan, kun ehdimme niitä sinne laitella, mutta tämä paketti löytyy jo sieltä.